Kuka? Lantiolla töitä. Palautan kaardin. Se koetattaa itse sieltä oikein käsi vai sinne kaverin niskataan. Nouse ylös, nouse ylös. Mille? Älä lyö. Hyvä. Hyvin osuu. Nyt vaan reikottaa.
Nyt on painetta nyt, kun he, kaikki menee perille. Älä painetta vaatimua nyt sinne niin. Puolustusvälissä mennään. Saatkaan tekee töitä jo pikkuhiljaa. Älä anta kaverille aikaa hengähtää siinä. Just noin. Ylös vaan! Jalka irti ja ylös! Ajamista, etkö jäädä siihen! Jalka irti, ylös päästä! Työnnä päästä! Työnnä päästä! Työnnä siitä päästä se pois! Kunnolla! Työnnä! Noin! Ja siihen kanssa! Työnnä vaan! Voi kuristaa se kiljotilillä nyt siihen kanssa! Ota siellä toisen kiljotilillä! Siitä vaan! Hyvä. Ja nyt et päästä sitä kikkaa.